Moikka moi! Miltäs kuulostaisi oikein kunnollinen ruukkupuutarha ja varsinaiset ruukkuöverit, kun kesä on sieltä tulossa ja eritoten jos se on vaikka parvekkeella, terassilla tai sun sisäänkäynnin luona kutsuvana elementtinä. Tämä on Puutarhakuplassa podcast ja mä olen Johanna Rintanen. Tervetuloa mun kanssa ruukkupuutarhojen kiehtovaan maailmaan. Tässä jaksossa me käydään ihan ekana läpi semmoinen asia, että mihin tämmöinen ruukkupuutarha sijoitetaan. Koska silloin on tosi iso merkitys, että onko se parvekkeella tai onko terassilla tai sisäänkäynnin kohdalla. Eli tarkastellaan sitä, että mitä nämä erilaiset mahdolliset sijoituspaikat on ja mitä ne vaikuttaa sun ruukkupuutarhan ilmeeseen ja kokonaisuuteen. Sen jälkeen me suodaan pieni katsaus siihen, että millaisia ruukkuja kannattaa valita sinne ruukkupuutarhaan ja miten sä saat makeen näköisen kokonaisuuden. Kolmanneksi me lähdetään tutkimaan sitä, että miten ne ruukut kannattaa sommitella sinne ruukkupuutarhaan ja millaisia ryhmiä niistä kannattaa rakentaa. Ja ihan viimeiseksi me vähän tarkastellaan, että mitä kaikki ihania kasveisia ruukkupuutarhassa voisit kasvattaa. Ja ekaksi kun me hypätään sinne eri tilojen maailmaan ja sä lähdet suunnittelemaan tämmöistä ihanaa överiruukkutarhaa, mitä mä ainakin suosittelisin, että ottaa oikein tosi paljon ruukkui, niin pohtisin sitä, että mihin se sijoitetaan, eli lähdetkö sä siitä omasta parvekkeesta liikenteeseen, lähdetkö terassista, patiosta liikenteeseen, tuleeko sun ruukkutarha kenties jonkun pöytätason tai tämmöisen penkin tai vastaavan päälle, vai kenties onko se kutsuvana elementtinä sun sisäänkäynnin luona? Ja näissä tiloissa on aina erilaisia ominaispiirteitä. Ja päällimmäisenä oikeastaan tähän vaikuttaa se, että onko sinulla siellä tilassa erilaisia tasoja. Lähdetkö sä rakentamaan sitä parvekkeen tai pation niin kuin lattiatason pinnalle, jolloin sun täytyykin pohtia niiden ruukkujen koko ihan toisella tavalla. Siellä ehkä korostuu se, että millaiset aluslautaset sulla on, ettei sinne lattiaan jää jälki ja miten sä lähdet rakentamaan siitä niin reippaan korkusen ja kokosen, jotta se on niin kuin katseen korkeudella kiintopisteisiä ruukkupuutarhassa, koska sitä ei ole kiva tietenkään ihan tarkastella sieltä maasta sitä ruukkupuutarhan kokonaisuutta. No toinen on se vaihtoehto, että sulla onkin tässä kyseisessä tilassa jonkunnäköisiä erilaisia tasoja. Tasoja voi olla ihan sisäänkäynnin rappuset, taikka sitten on erilaisia tämmöisiä teatteriratkaisuja, eli porrasratkaisuja, mihin voi laittaa niin kuin kasveja ja ruukkuja esille. Yksi hyvä on, mitä mä itsekin suosin aika paljon, erilaiset penkit. Semmoiset penkit, missä ei ole selkänojaa, että ne on tavallaan niin kuin tämmöisiä tasoratkaisuja, mihin saa ruukkuja nostettua. Ja sitten meillä on vielä erilaiset tämmöiset tikasjärjestelmät, vähän niin kuin yrttitikkaat tai amppelien hyödyntäminen ruukkutarhassa. Kun sä oot pohtinut ensin sitä, että monenko tasoon sulla on mahdollisuus tätä ruukkumaailmaa miettiä ja katsoa, niin lähdetään käymään tila kerrallaan läpi. Eli yksi ehkä ainakin mun lemppari on talon sisäänkäynti. Yleensä omakotitaloon tai rivariin tullaan jonkunnäköisiä porrasaskelmia. Pitkiä ne portaat on mitä parhaat yleensä tämmöisen kunnollisen ruukkupuutarhan tekemiseen. Jotkut teistä siellä, ketkä kuuntelee, niin on ehkä nähnyt noita Klaus Dalbyn ihan mielettömän upeita ruukkupuutarhoja, ja nekin pohjautuu hyvin pitkälti siihen, että siellä on nimenomaan nämä portaat, mihin saadaan näitä ruukkuja. No yleensä tämmöisen sisäänkäynnin idea on hyvin pitkälti se, että ne ruukut on symmetrisesti kummankin puolen sitä talon sisäänkäyntiä.
Ja silloin me lähdetään niin kuin miettimään sitä, että mille korkeuksilla näitä ruukkuja laitetaan, että tuleeko sinne jotkut niin kuin symmetrisesti, vaikka jotkut todella suuret ruukut ja niiden ympärillä kenties pienempiä ruukkuja. Ja silloin yleensä lähtisi siitä liikenteeseen, että ruukkupuutarhaa ei voi mun mielestä edes sanoa, että 2 ruukulla tehdään ruukkupuutarha, vaan kyllä silloin meillä tarvitsisi olla vähintään varmaan 20 ruukkua, että sitä voidaan nimetä ruukkupuutarhaksi. Että siitä täytyy olla todellakin semmoista tekemisen meininkiä ja överi-meininkiä, jotta se näyttää semmoiselta, että sitä voi nimetä ruukkupuutarhaksi. Ja talon sisäänkäynnissä yksi kaikkein tärkein asia on myös, että sä niin kun, ennen kuin lähdet sitä suunnittelemaan ja miettimään ja tekemään, niin sä suot katseen siihen sun taloon ja talon ulkoverhoiluun, materiaaleihin, kivijalan väriin ja verhoilun väriin ja sen rakennuksen tyyliin. Jos sulla on hyvin minimalistinen tyyli, niin silloin se vaatii ihan toisenlaiset ruukut, kun sulla on maalaisromanttinen tyyli siinä rakennuksessa, taikka sitten, että se on hyvin historiallinen se rakennus. Kaikki se talon tyyli ja miljöö vaikuttaa aina ruukkujen ja kasvien valintaan. No sit meillä on ihania ruukkupuutarhan paikkoja on parvekkeet. Parvekkeella on yleensä semmoinen suojasa, ehkä mikroilmasto, se voi olla vähän paahteinen tai voi olla varjosan paikan parveke. Ja parvekkeja sä voit miettiä niin, että miten sä saisit ehkä nostettua niitä ruukkuja jopa lattiatasolta vaikka jonkun korokkeiden avulla ylemmäs. Ja parveke on semmoinen, että siellä kannattaakin miettiä niin, että se ruukkuryhmä tulee tiiviisti ehkä parvekkeen jompaan kumpaan päätyyn. Jos sulla on oikein syvä ja leveä parveke, niin se voi olla jopa siinä keskelläkin sitä parveket, mutta ennen kaikkea, että siitä tulee komea ryhmä ja semmoisen miettiminen sinne parvekkeelle. Parvekkeella tietenkin täytyy meidän vähän miettiä jopa sitä, että kuinka valtava suuri ruukkuja laitetaan ja kuinka paljon laitetaan, koska silloin siihen parvekkeeseen saattaa tämmöinen pistekuorma tulla aika vahva tiettyyn kohtaan, eli sun kannattaa vähän sitä parvekkeen kantavuuttakin miettiä, millainen sen kantavuus on. Toki ihan pari ruukulla sitä ei saa sitä liikaa massaa, mutta jos sinne lähteekin tekemään niin, että siellä on vaikka muutama hedelmäpuu ja jotain komei viherliljapuita ruukuissa ja sitten on pienempiä ruukkuja, niin äkkiä siihen rupeekin tulemaan kuormaa ja painoa siihen parvekkeelle, eli se kannattaa aina tarkistaa myös. Taloyhtiöt varmaankin jostain saa semmoisen tiedon. No sit sen lisäksi, missä mä suosin ainakin ruukkuja, niin mun mielestä ne on ihan hurmaavia patioilla ja terasseilla ja niillä saa aika upeita tämmöisiä näkösuojia rakennettua, taikka sitten semmoisia katseen kiintopisteitä, eli suuri ruukkuryhmä, aina semmoinen houkutteleva katseella, se tekee ihania yksityiskohtia ja se tekee näyttävyyttä ja samalla lisää viihtyisyyttä. Eli taas jälleen kerran sä vähän pohdit ja mietit, että millainen sun sen patioalueen tai terassialueen värimaailma on, minkä tapaisia rakenneratkaisuja siellä on, sekä sitten mietit, että millaiset ehkä kalusteetkin siellä on. Nämä kaikki vaikuttaa siihen, että sä saat esteettisesti semmoisen eheen ja yhtenäisen näköisen kokonaisuuden. Muistakaa, että ruukkupuutarhan yksi tärkein asia on estetiikka, eli siitä emme tingi. Ja sitten täällä patioalueella sulla voi olla sen lisäksi, että ne on siellä patiolla tai terassilla ne ruukut, niin siellä voi niin, mitä mä jo tuossa vähän mainitsinkin, niin olla jonkunnäköisiä tämmöisiä pitkulaisia penkkejä tai porrasratkaisuja, joihin sä saat aika näyttävästi niitä ruukkuja myös vähän ylemmäs. Tällöin, jos sulla on niitä penkkejä taikka tämmöisiä portaita, niin sä voit ajatella, että vähän suuremmat ruukut tulee sinne patiotasoon ja sitten pienempiä ruukkuja tulee siihen penkin päälle ja näin sä saat siihen semmoisen näyttävän kokonaisuuden, ehkä vähän jopa muurimaisen näkösuojan ja hyödynnetty ennen kaikkea sitä korkeutta. Ja jos sulla on patiolla taas jotain kesäkeittiö- tai perkolaratkaisuja, niin tämmöiseen ruukkuryhmään sopii erinomaisesti myös erilaiset
amppeliratkaisut, ja niitäkin kannattaa niin kuin miettiä, että miten ne amppelit, ehkä lähtisi jopa testaamaan, että ne amppelit on eri tasoilla jotenkin ja muodostaa siten tämän ruukkuryhmän jatkeen. Eli suosittelisin rohkeasti kokeilemaan erilaisia ratkaisuja. No sitten meillä on vielä, mitä me voidaan pohtia tässä, että missä muualla tämmöinen ruukkuryhmä on omiaan, niin kesäkeittiöalueet, että niissä voi kasvattaa erilaisia kasveja, niin sulla onkin kesäkeittiön pöydät ja tasot, ja niillekin voi taas sit ajatella, että sä lähdetkin rakentamaan ruukkupuutarhan niin, että sulla on yrttipuutarha tai syötävien kukkien ja kasvien tämmöinen ruukkupuutarha. Tällöin taas sit sun täytyykin pohtia, että mikä sen keittiön tason ja keittiön nurkkauksen ilme on, jotta sä saat sinne hyvän näköiset ne kasvit ja miten ne toimii siihen sun kokonaisuuteen. Yrttien ja tämmöisten kanssa sinne kesäkeittiön nurkkaukseen sopii älyttömän hyvin myös kalamondiinit ja vaikka laakeripuut ja oliivit ja kaikki tämmöiset ihanat myös hyötykasvit. Ja kesäkeittiöalueella voit ajatella, että sitä jatkaa sitä ruukkupuutarhaa näiden amppelien kanssa niin, että siellä on vaikka jotain herneiamppeleista tai mansikoja, eli mitä kaikkea syötävää voit siellä kasvattaa. Semmoista, mitä sä voit napsia suoraan kesäkeittiösalaatteihin ja muuhun tämän tyyppiseen. No sitten meillä on vielä ihan valtaamaton ja käyttämätön alue, eli puutarhat. Ja jos sä ajattelet, että sulla on puutarhassa jotain ihania käytäviä, niin käytävien päädyt esimerkiksi on sellaisia loistavia, eli se käytävä, jos se ei jatku niin kuin läpi mihinkään, vaan se päättyy johonkin, niin mä tekisin sinne semmoisen focuspointin, aivan mahtava ruukkuryhmä, ja ruukkujen sekaan voisi saada vaikka makeen näköisiä patsaita tai veistoksia tai finialeja. Ja sitä voi vielä tehostaa niin, että sinne rakentaisi vaikka jonkunnäköisen trelliksen taakse, niin siitä saa aivan hurmaavan näköisen kokonaisuuden. Toinen vaihtoehto, jos sulla on pitkiä käytäviä, niin niitä pitkiä käytäviä joskus voi katkaista sellainen rondelli, eli tämmöinen ympyrämäinen kohta, missä on ehkä keskellä tämmöinen levennys, mihin voi tehdä istutusalueen tai muu vastaava. Eli se on loistava ruukkupuutarhan paikka, ja sinne saa taas tehtyä näyttäviä kokonaisuuksia. Ja sitten meillä on vielä nämä ihanat lavatarhat ja hyötytarhat, mihin mä haluaisin ja kaipaisin ainakin itse lisää estetiikkaa. Eli sinne taas voisi myös rakentaa upeita ruukkuryhmiä. Ja mä olen esimerkiksi vaikka kasvattanut tämmöisessä lavatarharuukkuryhmässä niin ihan sipuleita ja herneitä ja näitä kaikkia syötäviä kasveja, mutta sitten siellä voi kaikki samettikukkia ja muita ihanuksia kasvatella. Eli rohkeasti pohtimaan, teidän jokaisen pihasta ja puutarhasta löytyy varmaan lukuisia paikkoja, mihin tämmöistä ruukkuryhmää voisi lähteä rakentamaan ja miettimään. No sit kun te olette löytänyt loistava ja ihanan paikan siellä ruukkuryhmällä, niin sitten onkin se edes, että hetkonen, että millaisia ruukkuja sit sinne kannattaa hankkia. Ja mä olen jaotellut oikeastaan nämä ruukut tämmöiseen 4 eri materiaaliryhmään, tai oikeastaan 5 materiaaliryhmään, ja itse olen noiden terrakottaruukkujen suosia. Ja minkä takia olen terrakottaruukkujen suosia, niin johtuu siitä, että terrakottaruukkuja on aina saatavilla ja sä voit niitä aika hulvattomasti yhdistellä. Niitä on suuria, niitä on pieniä, niitä on koristeellisia ja ties minkälaisia. Ja niihin myydään aina noita irtoaluslautasia ja näin, eli sä voit niitä niin kuin loputtomasti yhdistellä ja sä voit aina kasvattaa vuosi vuodelta sun ruukkuryhmää hankkimalla uusia terrakottaruukkuja. Ja niitähän sä voit löytää niin kuin sen lisäksi, että löydät niitä ihan ruukkukaupoista, niin niitä voi löytää kirppariltakin. Ja näin se on niin kuin loputon tämmöinen materiaalillinen maailma, mikä toimii keskenään aika hyvin yhteen ja sitä varten on suosinut niitä. Sen lisäksi mä rakastan itse terrakottaruukkui sen takia, että se on tämmöinen luonnollinen materiaali, se hengittää niissä kasvijuuristo saa happea mukavasti sieltä ruukun läpi, mutta
niiden haittapuoli on se, että sun täytyy sitten olla sellainen sitkeä siivu ja käydä niitä kastelemassa, koska myös se terrakottaruukku haihduttaa sitä vettä aika paljon enemmän kuin jotkut muut ruukkumateriaalit. Ja terrakottaruukuthan sopii aika upean näköisesti yrttiruukkuryhmiin, mutta ne sopii myös niin kuin vanhoihin miljöihin ja ehkä maalaisromanttisten rakennusten ja vanhojen rakennusten kanssa yhteen. Sen lisäksi se terrakotta luo sitten taas toisaalta vähän ehkä semmoista välimerellistäkin tunnelmaa. No sit meillä on kokonaan omanlainen ruukkuryhmä, on erilaiset betoniruukut ja ne on yleensä hyvin graafisia, ne on toisenlaisia ilmeeltään kuin nämä terrakottaruukut, eli betoniruukut on yleensä täysin suoralinjaisia, hyvin geometrisia, ehkä vähän massiivisiakin, laatikkomaisia, ja ne taas sopii ihan mielettömän hyvin, jos sulla on joku moderni kivitalo, niin ehkä lähtisin silloin rakentamaan tämmöistä betoniruukkuryhmää ja suoseisin, ja siinäkin taas on, että betoni on väriltään semmoinen harmaa, ja ne harmaat ruukut sopii yhteen, jos ne on muotokieleltään sitten taas samantapaisia. Ja betoniruukkujen tietenkin, että ne on taas aika paljon painavampia, mutta pitkäikäisiä, pitkäkestoisia, ihan niin kuin noi terrakottaruukutkin. Sitten meillä on erilaisia tämmöisiä metallia, niitä voi olla tämmöistä ruostunut korttenteräsruukkuja, taikka sitten voi olla vähän tämmöisiä pläkkipelin näköisiä harmahtavia ruukkuja, eli erilaiset metalli- ja metalliseokset on yksi suosittu tämmöinen ruukkujen materiaali. Yleensä näissä metalliruukuissa on se ongelma, että niissä ei ole mitään reikää siellä pohjassa, koska sitten taas ruukkuryhmän ruukuissa kannattaa ehdottomasti valkata semmoisia ruukkuja, missä on reikä pohjassa, niin niistä pääsee silloin valumaan vesi pois, eli sinne ei jää niin kuin liikaa vettä. Sitten on neljäntenä ryhmänä tämmöiset erilaiset luonnonmateriaalit ja punoskorit ja sen tyyppiset ratkaisut, niitä mä ehkä suoseisin parvekkeella tai tämmöisiä katosten alla, koska yleensä nämä luonnonmateriaalit on siitä haasteellisia, että ne ei kestä kauhean kauan, eli ne vettyy ja ränsistyy. Ne näyttää toki ihan hurmaavalta ja ihanalta uutena, mutta ne aika äkkiä menee piloille sen veden ja veden kosketuksen kanssa, eli ehkä mä sitten käyttäisin niitä suojaruukkuna niin, että sujauttaisi sinne jonkun muun ruukun sisälle. Ja sitten viimeisenä on tämmöiset muoviruukut. Mä en niitä kauheasti suosi. Muoviruukuissa on kylläkin monta etua, eli ehkä niiden kaikkein kauneimmat ruukut löytyy semmoisesta sarjasta kuin Ecopots. Ja siinä Ecopotsissa se ruukkujen muotokieli ensinnäkin on todella kaunis, klassinen, yksinkertainen. Niitä löytyy eri kokoisina ja sitten siinä on värimaailma myös hyvin harmoninen, eli siellä ei ole mitään kirkuvia värejä, vaan siellä on mustavalko-harmaa-asteikko ja terrakotta ja sitten tämmöinen taupeväritys. Eli se ruukkusarja on aika viehättävä, monikäyttöinen, kestävä ja sitten sieltä löytyy ruukkuja eri kokoisina. Ja muoviruukkujen taas sitten tämmöinen yksi ominaispiirre on semmoinen, että jos sä paljon mökkeilet kesäisin tai käyt jossain muualle, että sä haluaisit, että se ruukkuryhmä olisi mahdollisimman helppohoitoinen, niin niihin on saatavana näitä altakastelumekanismeja, mikä helpottaa siis ihan huomattavasti niiden ruukkuryhmien hoitamista. Ja tuossa meillä oli niin kuin katsaus materiaalien maailmaa. Ja näihin materiaalien ominaisuuksiin ja väreihin. Kun sä olet löytänyt sen, että mikä on se sun juttu ja mikä just sen tietyn paikan juttu, koska sullahan voi olla tämmöinen, että sulla on vaikka sen talon sisäänkäynnin läheisyydessä niitä betoniruukkuja, mutta sitten jossain puutarhan ihan sopukos ja eri nurkkauksessa sulla voi ollakin vaikka niitä luonnonmateriaalikoreita tai muuta vastaavaa, eli sulla voi olla eri ruukkuryhmissä myös erilaisia näitä ruukkuja sitä varten, että puutarhaa ajatellaan näin, että siellä on niinku huone ja tiloja, ja niissä huoneissa ja tiloissahan voi olla myös erilaisia tunnelmia.
Mutta niihin tunnelmiin ja tähän vaikuttaa myös sitten tämmöinen kuin niiden ruukkujen muotokieli. Eli yksin meille ei riitä se, että me ollaan pohdittu, että mitä materiaalia me halutaan hyödyntää ja miten me halutaan sitä materiaalia tuoda esiin siellä meidän ruukkuryhmissä, niin sen lisäksi meillä on se muotokieli. Ja tuossa mä jo sivusin sitä, että esimerkiksi niitä terrakottaruukkuja, että siellä on yleensä näitä kartiomaisia, hyvin klassisia ruukkujen malleja, mutta siellä on koristeellisia ja uurnamaisia. Ehkä tämä terrakottaruukkujen ryhmä on se, mistä meiltä löytyy eniten kaikenlaisia erityyppisiä ruukkuja. Siellä on amforamaljaa ja siellä on pullomaisia ja siellä on klassisia ruukkuja, aakeilaakeja, vateja, ties mitä, ja hyvin koristeellisia sekä minimalistisia. Eli se on ehkä moninaisin joukkueen näitä ruukkuja. Mutta sitten kun me mennään todellakin niihin betoni- ja muoviruukkuihin, niin siellä on, ja metalliruukkuihin, niin ne on ehkä enemmän geometrisia, suoralinjaisia. Ja sul tuleekin vastaan tämmöinen, että haluatko sä, että siellä puutarhassa on pehmeä ja pyöreä muotoi, vai oletko kulmikkaiden, suorakulmasten, kartiomaisten muotojen suosia? Ja näissä on vähän erilainen fiilis, eli mitä enemmän se on niin kuin suorakaiteen muotoisia ja kulmikkainen ruukut, niin silloin sulla on semmoinen modernimpi ilme, ja taas nämä pyöreimmät ja pehmeämmät muodot on enemmän semmoisia pehmeämpiä, klassisia, ehkä jopa vähän sit maalaisromantiikkaan taipuvaisempia muotoja. Eli sulla on se ruukkujen muotokieli ratkaisevassa asemassa. Se muotokielellä on muitakin merkityksiä kuin se, että miltä se sitten näyttää, niin myös sun pitää niin kuin aina pohtia sen ruukun niin kuin sitä multatilan tilavuutta, koska se multatilan tilavuus taas sit vaikuttaa siihen, että mitä kasveja sä voit siellä kasvattaa. Ja yleensä mä lähtisin siitä suosimaan, että ennemmin liian suuret ruukut kuin liian pienet. Että aika harvoin näkee missään, että ruukut olisi niin kuin ihan liian suuria tai että se pilaisi niin kuin kokonaisilmeen, vaan päinvastoin yleensä on niin päin, että ihmisillä on ruukkuryhmissä niin pienet ruukut, että ne kasvit, niillä ei ole riittävästi kasvutilaa ja multaa siellä. Eli lähtisin niin kuin rakentamaan niin, että pohtisin, että ruukut olisi riittävän suuria ja niitä olisi riittävän paljon. Ja tietenkin se oma budjetti mukaan lukien, että jos se budjetti on niin kuin rajallinen, niin silloin mä ehdottomasti lähtisin siitä liikenteeseen, että se ruukkujen materiaali on semmoinen, että mä voin vuodesta toiseen aina pala kerrallaan kasvattaa sitä mun ruukkukokonaisuutta ja ruukkuryhmää tai näin. Taikka sitten, että mä voin jatkaa niitä vaikka niillä terrakottaruukuilla, mitä löytyy vaikka kirppareilta. No sen lisäksi, että se ruukun muoto voi olla kulmikas tai pyöreä tai tämmöinen pehmeä, niin sen lisäksi meillä on niin kuin erityyppisiä ruukkuja. Meillä on pitkiä, korkeita ja kapeita ruukkuja, mitkä voi nousta johonkin 70 senttiin tai jopa metriin. Ja tämmöiset ruukuthan on hurjan näyttäviä, eli suoseisin sen tyyppisiä esimerkiksi pääsisäänkäyntien läheisyydessä, taikka siellä terassinurkkauksissa niin, että saa sinne sitä korkeutta, eli muistakaa, että niitä ruukkuja löytyy myös tosi korkeina, ja korkea ruukku toimii tilanjakanajana, ja se on näyttävä, ja sinne voi vaikka istuttaa jonkunnäköisiä koristepuita. No sitten sen lisäksi meidän toinen äärilaita on ihan matalat, hyvin matalat, ehkä 10-20 senttiä korkeat ruukut, mitkä onkin ehkä maljamaisia, hyvin leveä. Ja semmoiset ruukut taas toimii älyttömän hyvin vaikka mehitähti-istutuksilla tai tämän tyyppisillä. Niitä voi siellä ruukkuryhmän seassa käyttää jopa lintujen juoma-astioinakin, jos haluaa vähän tehdä siihen semmoista omanlaista twistiä niihin ruukkuryhmiin. Ja sitten meillä on tämmöiset keskikokoiset, vähän niin kuin normaalikorkuiset ruukut, eli näitä ruukkuja löytyy todella monenlaisia. Ja silloin mä myös kehottaisin, että niitä kannattaa yhdistää. Aina ostaisin ruukkuryhmään jonkun tosi korkean ruukun, keskikorkuisen ruukun
ja matalahkon ruukun ja lähtisin näin eri korkeuksien kanssa pelaamaan siellä omissa ruukkuryhmissä. No sit meillä tietenkin liittyy vielä tähän, että kun meillä on se materiaali, muotokieli, niin meillä on vielä kolmantena asiana näissä ruukuissa tietenkin sit se ruukun väri, mitä me jo vähän sivuuttiinkin tuossa. Ja terrakottaruukku on semmoinen tiilenvärinen ja niitäkin löytyy muuten niin, että osa on vähän vaaleampi ja ehkä vähän harjatumpia pinnalta ja toiset on oikein niin kuin syvän tiilinvärisiä. Ja nämä terrakottaruukut tuo semmoista lämpöä yleensä siihen kokonaisuuteen ja siihen istutusryhmään. Ja jos te menette vaikka katsoa sen Klaus Dalby Instagramin tililtä, niin sieltä te näette, että ne tekee aika makeen kokonaisuuden ne terrakottaruukut. Hän käyttää aika usein tämmöisiä. No sitten nämä mustavalkoinen harmaa asteikko on yleensä niitä moderneja värejä, ne sopii tämmöisiin kivitaloihin, hyvin linjakkaihin, moderneihin, minimalistisiin ja myös tämmöisiin puuarkkitehtuuriin, mikä on semmoista tämän hetken, missä suositaan vaikka luonnonpuuväristä rimotusta ja yhdistettynä vaikka mustan kanssa. Ja niihin mä lähtisin yhdistämäänkin tämmöisiä moderneja, ehkä jopa mustaa ruukkuu tai tummaharmaat ruukkuu, riippuen vähän sen talon ja rakennuksen ulkoasusta. Valkoinen on aina aika haasteellinen myös puhtaana pidettävänä, mutta sä voit miettiä vähän, millainen puutarhuri sä oot ja miten sä niitä pidät puhtaana. Ja sitten tietysti niiden luonnonmateriaalien sävyjen pehmeys on aina viehättävää ja se sulautuu tämmöisiin luonnonmukaisiin puutarhoihin. Mutta sitten meillä on myös olemassa tämä muoviruukkujen valtakunta, että vaikka kerroinkin, että sieltä löytyy tämmöisiä harmonisia ruukkumerkkejä, mistä löytyy upean näköisiä ja klassisia värikokoelmia, niin sitten meillä on myös niitä muoviruukkuja, mitä on vaikka kirkkaan keltaisia tai kirkkaan violetteja tai sinisiä, eli aina kannattaa pohtia sitä, että millainen se sun oma puutarha, millainen se sun unelmien puutarha ja se estetiikka, mitä sä haluat siihen tuoda. Jos on kirkkaat väriilottelut, niin sit voi yhdistää niitä kirkkaanvärisiä muoviruukkuja tai lasitettuja terrakottaruukkuja, missä on joku kirkkaanvärinen lasite, ja luoda siten oman näköisiä kokonaisuuksia. No nyt kun me ollaan päästy ruukkujen valinnasta eteenpäin ja pähkäilty, mitä kaikkia sitä ruukkumateriaaleja ja väreities mitä on, niin sitten se onkin vastassa, että no niin, että nyt meillä on ne ruukut hommattu, niin mites ihmeessä niitä lähdetään sommittelemaan ja ryhmittelemään. Ja niin kuin tuossa jo sanoisin, niin lähtisin aina siitä, että mulla on erikorkuisia ruukkuja, eli on korkeita ja niitä keskikorkuisia ja matalampia ruukkuja, mutta myös niitä on muutenkin eri kokoisia, eli niihin menee niin kuin tilavuudelta eri kokoisia ottaisin. Ja sommittelun perussääntönä mä lähtisin siitä liikenteeseen, että oli mulla mikä tahansa ruukkuryhmä, niin estetiikassa on tämmöinen näin, että pariton määrä näyttää aina houkuttelevammalta ja paremmalta kuin parillinen. Ja tällöin mä lähtisin niitä ruukkunurkkauksia ja ryhmiä rakentamaan niin, että mulla on joko 3 ruukun ryhmä, 5 ruukun, 7, 9, jotenkin näin, että mulla olisi aina pariton ruukkuryhmä ja niitä olisi eri kokoisia niitä ruukkuja. Ja lähtisin niitä siten sommittelemaan. Kun parilliseen lukumäärään me niin kuin tämmöinen sotilaallinen rytmikkyys ehkä enemmän yhdistetään, että sitten taas mä voisin tätä parillista määrää suosia, jos mä olisi hyvin tämmöinen sotilaallinen, että olisin vaikka mitannut, että ne on tasavälimatkojen päässä toisistaan vaikka jonkun käytävän varrella, niin silloin mä voisin ehkä näitä parillisia miettiä. Muuten menisin parittomien määrällä. Ja sitten sen lisäksi, että kun sä lähdet niitä nyt sommittelemaan, että sun aina siinä ryhmässä eri korkuisia ruukkuja, mikä tuo semmoista jännitet ja semmoista mielenkiintoa siihen ruukkuryhmään, niin sen lisäksi mä pohteisin myös sitä, että lähdenkö mä rakentamaan symmetrisen
vai epäsymmetrisen kokonaisuuden. Koska silloin, jos mä rakennan sen symmetrisen, niin mun voi olla siellä keskellä vaikka tämä kaikkein suurein ja korkein ruukku, ja sit mun voi olla rytmittäin aina tietyn korkuset vaikka sen molemmin puolin. Ja tämä pätee myös siihen, että millaisen pääsisäänkäynnin sä teet, että jos siitä keskeltä kuljetaan sisälle, niin onko sulla kummankin puolen vaikka rappusia 5 tai 7 ruukkuu symmetrisesti aseteltu. Tämä symmetria on tässä sommittelussa yleensä myös se, että se luo tasapainoa. Ehkä se on myös vähän tylsä, voi joskus olla sommitelmana tämmöinen ja turvallisuushakunen, kun taas jos sä teet epäsymmetrisiä sommitelmia, niin ne luo jännitet ja ehkä mielenkiintoa siihen kokonaisuuteen. Ja meillä on tämän ruukkuryhmien kanssa pelates, mikä on parasta, niin mun mielestä se, että sen kun otat raivelista kiinni ja siirret ruukkui paikasta toiseen ja otat vähän etäisyyttä ja meet katsomaan, miltä se näyttää. Eli tämmöinen ruukkuryhmä, sitten se kokonaissommitelma myös rakennellaan vähän niin, että niitä mallaillaan niitä ruukkui paikoilleen ja niitä voidaan siirtää, jotta se kokonaisuus on mahdollisimman hyvän näköinen. Ja nimenomaan sit myös hyödyntäisi niitä eri tasoja, mistä tuo alussa jo puhuttiinkin. Ja viimeisenä meillä on sitten se kasvien valinta, että tietenkin sitten sä täytät ne ruukut hyvänlaatuisella tuoreella mullalla ja teet siihen tämmöisen varastolannotuksen, että kaivat sinne kuopan ja laitat lannotet vähän enemmän sinne. Voidaan joku toinen kerta käydä vaikka tarkemmin läpi, mitä se varastolannotusten tekeminen on. Mutta sitten sä rupeat niitä kasveja valkkaamaan. Ja tässä kasveissahan sulla on nyt, että mä lähtisin taas kasvien muotokieli liikenteeseen, että aina ruukkuryhmään laittaisin jotain korkeata. Ja mitä meillä voisi olla korkeina kasveina, niin mä voisin lähteä siitä, että korkea kasvi voisi olla pikkupuu. Meillä voi olla tuommoinen laakeri, kalamondiini, oliivi. Mä suosin aika usein jotain pieniä koristepajui, voi olla jopa joku riippapaju tai tämän tyyppinen tai vartettu pieni hedelmäpuu. Eli joku puu voisi tuoda aika upeata korkeutta siihen sun ruukkuryhmään. Toinen, mikä tuo korkeutet aina siihen ruukkuryhmään ei välttämättä sovi semmoinen koristepuu tai niitä ei ole saatavilla, niin sitten meillä on aika upea noita viherliljapuita, mitkä tekee sellaiset huispalot, vähän miakkamaiset oksat, ja ne on korkeita, ne on myös vähän leveitä, ja sitten samalla tavalla meillä on myös koristeheinät, eli pidä mielessä aina se, että jotain korkeaa ruukkuryhmään, sen lisäksi, että sulla on korkea ruukku, niin sulla on myös jotain korkeita kasveja. Sitten toinen, mitä sinne ruukkuryhmään laitetaan aina, niin on joku valuva kasvi, eli tämmöinen täysin alaspäin rento valuva kasvi, eli mä puhun semmosesta kuin lisukekasvit. Ja nämä lisukekasvit voi olla vaikka lankaköynnös tai hopeaputous tai muraatti tai tämän tyyppinen. Eli jotain sellaista, mikä rönsyy ja valuu niitä ruukkujen reunoja pitkin alas. Se tuo rentout siihen ryhmään. Ja kolmas on ne keskikorkuset. Yleensä ne on meillä jotain kukkivia kukkia, mitkä tuo runsaut ja täyteläisyyttä siihen ruukkuryhmään. Eli mä lähtisin taas siitä liikenteeseen, että kun sulla on pariton läjä niitä ruukkuisia, niin ottaisin parittoman määrän niitä kasveja ja lähtisin aika hulvattomasti näitä yhdistelemään niin, että kyllä mitä mä yleensä teen omiin ruukkuryhmiin, niin kyllä mulla voi olla vaikka 9 eri kasvin yhdistelmiä, että niissä ruukuissa on erilaisia yhdistelmiä. Ja siellä voi olla vaikka 2 tai useampaa tämmöistä heinää, mitkä toimii hyvin yhteen, ja 2 tai useampaa tämmöistä valuvaa kasvia, mitkä toimii yhteen, ja sitten niitä kukkia erilaisia, mitkä sitten luo sitä tunnelmaa, mitä sä haluat siihen. Ja näissä on se etu sitten, että sä pystyt tämmöistä ruukkuryhmää korjaamaan ja muotoilemaan syksyn myötä, että nappaa sen kukkivan kukan pois sieltä ja vaihtaa jonkun toisen siihen tilalle. Ja sitten se on tietenkin nämä värivalinnat, eli lähdetkö suosimaan tämmöistä lähiväriharmoniaa, eli käytät väriympyrän kehältä vaikka keltaisen, oranssisen ja punertavan eri sävyi,
vai sitten lähdetkö sä rakentamaan täysin semmoisia, että sulla on tämmöinen, voidaan sanoa vähän niin kuin kylläisyys tai sävyharmonia, eli sulla onkin vaikka jotain, jos ajatellaan nyt vaikka oranssihtava sävy, niin niitä on hyvin murrettuina rusehtava sävyisinä ja sitten niitä on hyvin kirkkaina. Eli sitten sulla on se värien valinta. Ja värivalinta vaikuttaa tietenkin ruukkuryhmän kokonaisuuteen ja sitten siihen talon taikka paikan ilmeeseen, eli mitä sä sitten ikinä haluatkaan siihen yhdistää. Mutta lähtökohtaisesti mä ottaisin niin, että menisin taimistolle ja se on se pahvilaatikko, mihin keräilisin niitä ja sovittelisin niitä kasveja yhteen siellä. Ja aina ostaisin vähintään 5-6 kasvia enemmän, mitä todellisuudessa tartten niin, että mä voin sitä ruukkuryhmää sovitella ja mallailla, että miltä se näyttääkään sitten vielä siinä istutusvaiheessa. Eli ruukkupuutarha on varsinainen tämmöinen estetiikka ja unelmoinnin tyyssiä ja jokainen pystyy rakentamaan aivan unelmien täyttymyksen ruukkupuutarhoilla. Eli kannustan jokaista siellä linjojen päässä hulvattomiin ruukkupuutarhakokeiluihin tänä kesänä ja haaveilemaan vaikka mistä ihanuuksista. Tässä jaksossa me lähdettiin liikenteeseen siitä, että mihin ihmeeseen tämmöinen ruukkupuutarha sijoitetaan siellä omalla pihalla tai puutarhassa. Tutkittiin vähän, millaisia erilaisia ruukkuja on, tarkasteltiin ruukkujen muotokieltä, pohdittiin, että miten niitä voi sommitella ja ryhmitellä. Ja lopuksi ihan aavistuksen raotettiin kasvillisuuden verho, eli mitä siellä ruukuissa voi kasvattaa. Mä olen Johanna Rintanen ja tämä oli Puutarhakuplassa podcastin 6. jakso. Jos sä haluat katsoa videotallenteen, niin videotallenteita pystyt katsoa meidän YouTube-kanavalta tai Spotifystakin pystyy nykyään katsoa videotallenteen. Äänitallenteen voit kuunnella suoraan herni.fi-verkkosivulta, SoundCloudista tai Spotifysta. Ihanaa, että olit täällä mun kanssa inspiroitumassa ruukkupuutarhoista ja ei muuta kuin tsemppii oman ruukkupuutarhasuunnitteluun. Moikka moi!